kevät on tulossa. Lappi, tuo julma maa, kutsu. Minarit on valmiina, mutta nää ei riitä. Sitä lunta riittää siellä Lapissa. Pitää olla pätevämmät vehkeet. Täällä on salainen ase. Katsotaan miltä se näyttää. Pumppu, pilli, hätätilanteita varten. Terästä, se pureutuu jäähän. Tässä ne on puhallettavat lumikengät. On ihan niin kuin pelastusliivit. Nää on hyvät. Tämmönen pumppu on kyllä hyvä. Ei tarvitse puhaltaa. Ai saakeli. Kyllä näillä kelpaa tepsutella. Muut hukkuu lumeen ja hikeen. Mä meen kuin Jänö Jussi vain. Teoriassa. Tällaiset lisävarusteet mukana. Polvitaskut. Nää on tarkoitettu base-hyppäjille. Että ne voi laittaa lumikengät polviin. Ja sitten kun ne hyppää jostain, mistä ei saisi, niin ne vetää täältä taskusta salaisen aseen ja töpöttelee pakolla rangereita tai jotain. Chuppa, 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 chuppa. Nähdään Pallaksella.